Siihen nappasin nyt kunnon sarvipia tulla hiippail herkele tuohon. Siellä kuopii tuolla. Ihan ensimmäinen laukausputos sattui kyllä ihan okei, kun jää körnittämään tuohon paikalle ja ajattelin, mitä se kuulostellaan. Arvelin, että kurrautan paha toisen kerran tuohon säkkeen, niin ei tarvii vedellä niin etten. Perkele, tällä on piikki ja kuule ihan niinku... Tulipa kerran niin kunnon sarvipia. Vittu minun et. Onhan tällä 6 piikkiä. En tiedä, mutta... Kyllä tulo ilmaa. Jumalauta. Hyvä Antero. Perkele. Nyt laittoi silmät kiinni. Perkele 6 piikkiä. Hähähä. Sillä. Kiitos Tapio. Kiitos Hirvi. Hehe.